Digitalisaation kehittyminen on johtanut siihen, että tietoa on jokaisen saatavilla entistä enemmän ja siten datan määrä on kasvanut hurjasti. Pelkkä data ei kuitenkaan ole arvokasta, jos siitä ei löydetä merkityksellistä tietoa. Tämä on kriittinen tekijä etenkin organisaatioiden toiminnassa ja johtamisessa. LabTalkin vieraana on tänään lehtori Marianne Viinikainen, jolla on monipuolista kokemusta ja näkemystä yritysten tietojohtamisesta. Tervetuloa Marianne tänne meidän LabTalk-studioon. Kiitos. Avaa Marianne ensin, että mitä nyt tarkoitetaan tietojohtamisella vai onko se tiedon johtamisella? No, tietojohtamisella pyritään lisäämään organisaation kykyä luoda tiedolla arvoa ja osaamista. Eli luodaan tiedolla arvoa ja osaamista. Eli se on tekniikoita ja käytäntöjä, joilla hallinnoidaan, analysoidaan ja hyödynnetään tietoa. Ja tietojohtaminen on itse asiassa kohtuullisen tuore tieteenala. Siinä yhdistetään tietojärjestelmätiedettä ja liiketaloustiedettä. Ja varsinaisesti siitä aloitettiin puhumaan 90-luvulla, kun tieto- ja viestintäteknologia kehittyi ja eli datalla tarkoitetaan digitaalisessa muodossa olevia merkkejä ja symboleita, niin datan määrä alkoi kasvaa. Ja tietojohtamisella ei ole oikeastaan vakiintunutta määritelmää edelleenkään. Et yleisesti se voidaan jakaa tiedonjohtamiseen ja tiedolla johtamiseen. Eli miten sitä tietoa hallitaan, rikastetaan ja ylläpidetään ja toisaalta taas miten tietoa hyödynnetään päätöksenteossa. Ja käytännössä tietojohtamisen termi ei ole vieläkään kovin tunnettu. Se kertoo niin Google Trends-tulokset kuin keskustelut yritysten kanssa. Jos katsotaan Google-hakujen perusteella tuloksia, että miten Business Intelligence tai Analytics nousee siellä haussa, niin ne on moninkertaisesti tutumpia termejä kuin itse tietojohtaminen. Eli Business Intelligence tarkoittaa liiketoimintatiedon hallintaa ja Analytics on sitä analytiikkaa. Erittäin mielenkiintoista. Tietojohtaminen on mullekin aika uusi termi. En ole ennen oikeastaan varmaan kuullut pari otteeseen. Mutta tietojohtamiseen liittyy varmasti organisaation kannalta eri näkökulmia, niin millaisia ne olisi? No, tietojohtamista voidaan tarkastella useistakin eri näkökulmista. Ja Suomessa tietojohtamisen uranuurtajia on ollut Tampereen yliopisto ja oikeastaan meidän LUTti. Et Tampereen tietojohtamisen koulutusohjelma alkoi 1999 ja LUTis 2001. Ja ensimmäinen suomenkielinen perusteos nimeltä tietojohtaminen, niin Tampereen yliopisto julkaisi sen 2013. Ja siinä on oikeastaan aika hyvin avattu tietojohtamisen eri näkökulmia selkokielellä ja siitä näkökulmasta, että miten moderni tieto- ja palveluyhteiskunta aiheuttaa johtamisongelmia. Ja he jakaa tietojohtamisen 3 näkökulmaan, eli ilmiön ymmärtäminen, johtamisen käytännöt ja johtamistyökalut. Ja ilmiön ymmärtämisellä tarkoitetaan sitä, että miten tiedosta luodaan arvoa liiketoiminnassa ja sen prosesseissa. Eli olennaista tässä on, että ymmärretään sidosryhmien tarpeet ja miten heille luodaan arvoa. No sitten on johtamisen käytännöt, ja tämä tulikin oikeastaan tutuksi aikaisemmin tietojohtamisen käsitteen määrittämisen yhteydessä. Eli johtamisen käytäntöjen näkökulmaan liittyy, miten tietoa johdetaan organisaatiossa. Ja toisaalta, miten organisaatiota johdetaan tiedon avulla. Ja sitten tämä 3. ulottuvuus on johtamistyökalut. Että millaisilla välineillä johtamista tuetaan ja miten välineitä käytetään ja hyödynnetään. Ja tähän liittyy jokainen työntekijä, ei pelkästään johtajat. Et tänä päivän kaikessa työssä käytännössä tarvitaan tietojohtamista. Eli voidaankin sanoa, että jokainen työntekijä on niin sanottu tietojohtaja. Toisaalta organisaatiossa voi olla erityisiä tietojohtamisen tai työtehtäviä, joilla sitten tuetaan muuta organisaatiota tiedonjohtamisessa tai tiedolla johtamisessa. Okei, mielenkiintoista, mutta miksi tämä tietojohtaminen on sitten tärkeää organisaatiolle? No, monestakin syystä. Että tänä päivänä data on kuin uusi kulta. Että sen avulla tehdään parempia päätöksiä. Että ajatellaan vaikkapa omaa reaaliaikaista relevanttia asiakasdataa. Sitä meille voi kertyä esimerkiksi verkkosivuilta, somesta tai kivijalkakaupasta.
ja muista tilanteissa, joissa asiakas kohdataan. Ja siihen kun lisätään sit osaamista, jolla dataa voi rikastaa, ja kun vielä ymmärretään liiketoiminta ja se ympäristön kokonaisuus, niin meillä alkaa olemassa oikeaa tietoa oikeaan aikaan ja oikeassa paikassa. Ja voidaan tehdä laadukkaampia päätöksiä. Et tieto itsessään on arvotonta, jos sitä ei hyödynnetä ja jos sillä ei tehdä päätöksiä, jotka johtaa toimenpiteisiin. Ja tällä hetkellä isossa osassa suomalaisia, varsinkin PK-yrityksiä, niin tietojärjestelmiä pilveen kerääntyy huomattava määrä dataa, mutta sitä ei vielä osata hyödyntää. Eli jos nyt ihan rautalangasta väännetään, niin esimerkiksi jos asiakas nyt vaikka kävelee kaupassa seinää päin useasti tai vaikka lasiseinää päin ja asialle ei tehdä mitään, se huomataan, mutta sillä tiedolla ei tehdä mitään, niin se on ihan hyödytöntä. Juurikin näin. Mutta tietoa voidaan jakaa eri tasoihin. Kerro näistä joku käytännön esimerkki, mitä se voisi tarkoittaa yrityksessä. No joo, jos mä hiukan avaan ensin tätä, että kun tiedon jalostamista kuvataan usein tämmöisellä tiedon pyramidilla. Ja jos otetaan nyt tähän käytännön esimerkki rinnalle, niin jos pyramidin alimmalla tasolla on data, ja se voi olla esimerkiksi käsittelemättömiä myyntilukuja 10 vuoden ajalta, eli käytännössä numeroita. Ja pyramidin seuraavaa tasoa kutsutaan informaatioksi. Ja siinä näitä numeroita voidaan järjestellä, luokitella, lajitella ja tehdä niistä myyntiraportti vaikkapa. Ja siinä me voidaan sitten huomata erilaisia trendejä ja kausivaihteluita. Ja noustaan pyramidiin ylöspäin, niin 3. tasoa me kutsutaan tietämykseksi. Ja siinä myyntidataa lähdetään ehkä tulkitsemaan, rikastetaan sitä markkinaolosuhteilla, kuluttajakäyttäytymiseen liittyvällä tiedolla, ehkä lainsäädännöllisillä muutoksilla. Ja silloin me voidaan kaivaa ja syventyä siihen ja saada esille myyntitrendeihin vaikuttaneita asioita. Ja pyramidin ylimmällä tasolla alkaa syntyä viisautta, kun tähän astiseen tietoon lisätään kokemusperäistä tietoa ja osaamista esimerkiksi tuotevalikoiman optimoinnista, tuotekehityksestä tai strategisesta suunnittelusta. Ja silloin tehdään päätöksiä, jotka johtaa toimenpiteisiin. Ja voidaankin ajatella, että tässä pyramidin alatasolla tehdään tiedonhallintaa ja tiedonjohtamista, kun taas ylätasolla enemmän tiedolla johtamista. Olet itse toiminut useita vuosia datan ja raportoinnin asiantuntijana ja kontrollerina erikokoisissa yrityksissä. Millaisia haasteita yritykset kohtaavat tietojohtamisessa? Kyllä, kokemusta on kertynyt 90-luvun lopulta lähtien. Ja jos mä nyt tässä kiteyttäisin, niin kyllä ne haasteet liittyy osaamiseen, ajan puutteeseen ja myöskin rohkeuden puuttumiseen. Et tietojohtaminen jää usein kiireen jalkoihin ja se vaatii jatkuvaa kehittämistä ja kehittymistä. Turha usein ajatella, että se on jotain vaikeaa tai jotain hienoa, mitä me kaikki ei pystyttäisi tekemään. Vaikka ajatuksena on helpottaa meidän kaikkien arkea ja tehdä parempia päätöksiä. Ja se ei ole pelkästään IT-osaston asia, vaan se on meidän kaikkien asia ja vaatii erityisesti ylimmän johdon tuen ja esimerkin. Et parhaimmat kokemukset oikeastaan syntynyt, kun on nähnyt datasta ja tietojohtamisesta innostuneita johtajia. Ja heidän tukemana tämmöinen tyyppinen dataohjautuva organisaatiokulttuuri on ollut mahdollista jalkauttaa ja luoda. Et työvälineet on kuitenkin arkipäiväistyneet, ne on kaikkien meidän ulottuvilla. Suurimmalla osalla meillä on esimerkiksi Microsoftin 365-ympäristö ja sieltä löytyy erilaisia työvälineitä. Ja sitten toi datalukutaito on oikeastaan työntekijä- ja tiimien perusosaamista tänä päivänä. Kaikkeen meidän pitäisi sitä osata tehdä. Mitkä sitten on ne perustyökalut, mistä puhuit? Onko se niin kuin perinteisesti Exceli, mihin kasataan hirveä määrä dataa, vai onko niitä jotain muitakin? No Exceli on ihan, mä olen Excelin suurkuluttaja ja Excel on ollut kautta aikojen mun työväline, mitä mä tykkään tosi paljon käyttää. Ja se on itse asiassa niin kuin tietojohtamisen ymmärryksen myöskin perusta. Siellä on helppo rakentaa ja nähdä rakenteellinen data, eli tietoa
taulukkomuodossa, niin kuin meillä usein tietokannoissa se on. Ja siitä me voidaan tehdä kuvaajia, me voidaan sitä lajitella ja muotoilla. Et se on se niin kuin oikeastaan se perusymmärrys, mikä on hyvä olla. Mutta kyllähän sieltä löytyy, sitten meillä kaikilla on siellä käytössä myöskin maailman arvostetuin ja käytetyin työväline, Power BI ja muitakin. Ja sitten tietojohtamiseen läheisesti liittyy myöskin tämmöiset automaatiotyökalut. Siellä on Power Automatea ja muuta vastaavaa. Että kyllä sieltä työvälineistä tämä homma ei jää kiinni. Aivan. Voin nyt itse tässä myöntää, että toi Excel on kyllä semmoinen asia, niin kuin, mä en tiedä tykkääkö mä siitä vai vihaanko mä sitä. Se on ehkä semmoinen viharakkaussuhde sitä kohtaa. Pitäisi ehkä arvostaa Exceliä enemmänkin omassa työssä. Kyllä kannattaa, että se on, moni näkee sen vanhanaikaisena työllä, vieläkö sä käytät Exceliä, mutta se on niin monipuolinen ja se on niin joustava, että sitä voi hyödyntää niin monella tavalla ja matalalla kynnyksellä. Ja se, mikä siinä on kiva, Excel ei ole ikinä väärässä. Että aina kun siellä tapahtuu jotain erityistä, niin aina voi katsoa peiliin Niin ja lähteä sitä ongelmaa ratkaisemaan sitä kautta. Niin ne on sitten ne sun omat numerot, mitkä on väärässä. Niin, tai siellä on sitten jotain muuta pientä häikkiä. Niin. Olet myös mukana Kehitä tietojohtamista kokeilemalla hankkeessa, jossa tehdään yrityksille erilaisia tietojohtamisen pilotteja. Millaisesta kehittämisestä yritykset on nyt kiinnostuneita? Kyllä. Meillä on 2-vuotinen Euroopan aluekehitysrahasto osittain rahoittama hanke, jossa tehdään 12 tietojohtamisen yrityspilottia Päijät-Hämeen alueella. Ja erityisesti kohteena on PK-yritykset. Ja tähän asti yritykset on ollut kiinnostuneita muun muassa työvälineiden kehittämisestä, järjestelmän käytön optimoinnista, raportoinnin ja visualisoinnin kehittämisestä. Että jos lähdetään liikkeelle tuosta työvälineiden kehittämisestä, niin on voinut olla joku työtehtävä, joka on vaatinut manuaalista, muistinvarasta, ehkä myös hiukan virheherkkää työskentelyä. Ja heille on laadittu työväline juuri siihen tarpeeseen. Näitä niin sanottuja älykkäämpiä Excel-keissejä on ollut tähän asti 2. Et molemmissa on hyödynnetty olemassa olevaa dataa heidän tietojärjestelmistä ja sitten on automatisoitu tiettyjä työvaiheita, kuten tiedon tuontia, muokkaamista, siirtämistä ja tallentamista. Eli helpotettu itse sitä arjen työn tekemistä. Sitten yritykset on ollut kiinnostuneita myös raportoinnin kehittämisestä ja siihen tarkoitetun työvälineen käyttöönotosta. Että 2 pilotissa otetaan käyttöön tämä maailman käytetty arvostettu tiedon analysoinnin ja visualisoinnin työväline Power BI. Et juuri niin kuin käytiinkin jo läpi, niin se löytyy kaikilta Microsoft 365-ympäristökäyttäjiltä. Ja sitten tämä itse raporttien kehittämiseen tarkoitettu Power BI Desktop, niin se on ilmaiseksi ladattava työpöytäsovellus. Sitten yksi yritys haluaa optimoida olemassa olevan toiminnanohjausjärjestelmän käyttöä. Eli on jo kattava järjestelmä käytössä, mutta sitä voisi hyödyntää vieläkin tehokkaammin. Ja sitten tällä viikolla me aloitettiin uusin pilotti, jos tarkastellaan verkkokaupan ja somen vaikuttavuutta. Eli perehdytään verkko- ja pilvipalveluiden analytiikkaa ja sen datan hyödyntämiseen sekä sitten kasvatetaan myös yrittäjän osaamista tällä alueella. Et näissä piloteissa on ollut oikeastaan tärkeä ydin, että me löydetään se yrityksen oma tarve ja kaivaa esille se, että mistä he hyötyisivät eniten. No sitten herää suoraan tämmöinen kysymys, että miten mä pääsisin tämän hankkeen pilottiin mukaan, jos mä nyt olisin yrittäjä? No kuule, sä pääset helpostikin. Me haetaan vielä pilottiyrityksiä, meillä on joitakin paikkoja vielä vapaana. Eli hankehan kestää tonne elokuun loppuun 2025. Ja meillä on ollut tavoitteena, että yksi pilotti sen kesto on, että nämä on semmoisia ketteriä nopeita kokeiluja, että kesto on tuommoinen 1-3 kuukautta. Ja sehän ei yritystä rasita niin suurella työpanoksella, vaan mehän tehdään siinä se suurin työ. Ja pääset mukaan ottamalla yhteyttä, eli ihan Googleen laittaa hakuun, kehitä tietojohtamista kokeilemalla. Sieltä löytyy meidän projektipäällikkö ja minun voi olla yhteydessä. Niin ehdottomasti lähdetään, ensitapaaminen järjestetään ja lähdetään keskustelemaan siitä, että minkälainen tarve olisi ja miten me voidaan olla avuksi. No niin, ei siitä kun mukaan hakemaan vaan.
Mutta tähän sitten suoraan liittyen, voiko yritys jotenkin testata, että millä tasolla heidän tietojohtaminen on? Tämä on kiva kysymys. Ehdottomasti voi, koska me olemme nyt hankkeessa laatineet tämmöisen tietojohtamisen kypsyysmittarin ja nimenomaan PK-yritysten tarpeisiin. Me huomattiin, että tietojohtamisen maturiteetti- ja kypsyysmittausta on tehty julkisella puolella ja suuremmissa yrityksissä ja niitä varten löytyy mittaristoja ja työvälineitä, mutta nimenomaan pienemmät organisaatiot ja PK-yritykset, niin heidän tarpeeseen ei ollut. Ja me ollaan sellainen nyt laadittu ja se on kaikille avoin digimittari. Linkki sinne löytyy meidän hankkeen nettisivuilta tai sitten ihan hakemalla netistä tietojohtamisen kypsyysmittari. Ja se on meillä tarjolla niin suomeksi kuin enkuksi. Ja sinne on tuommoinen vajaa 200 organisaatiota tällä hetkellä jo vastannut. Että mittarin tavoitteena on auttaa hahmottaa, että mitä tietojohtaminen pitää sisällään, miten olemassa olevaa tietoa hyödynnetään ja millä tietojohtamisen osa-alueella organisaatiolla on kehitettävää. Et me ollaan jaettu tietojohtaminen, aikaisemmin käytiin näitä näkökulmia 3 läpi. Me ollaan jaettu 6 eri näkökulmaan, että meillä on ihmiset, osaaminen, päätöksenteko, raportointi, data ja teknologia. Eli ihmisissä, että miten työpanoksessa liittyy tietojohtamiseen, osaaminen. Siinä on 5 kysymystä, että miten tietojohtamisen osaamista kehitetään, päätöksenteossa, kuinka vahvasti päätöksenteko perustuu dataan, raportoinnissa, kuinka raportointi tukee päätöksentekoa, datassa, millainen organisaatio on ne datan käytettävyys ja teknologiaan liittyvissä kysymyksissä, kuinka tehokkaasti digitaalisia ratkaisuja hyödynnetään. Ja tämä on hyvin yksinkertaisesti täytettävä Webropol-lomake. Siinä on kyllä ei väittämiä ja niitä kun kliksuttelee läpi, siinä menee ehkä minuutti tai 2. Ja sitten tuloksena tästä tulee tämmöinen tietojohtamisen, me ollaan tehty tämmöinen kypsyystasot ja lähdetään sieltä aloittelijasta, jossa saat 0-9 pistettä, niin saatte tämmöinen vasta-alkaja, sitten sä vähän nouset siitä, innostunut osaaja, sitten meillä on taitava suorittaja, ekspertti ja visionääri ja me ollaan hiukan niin kuin kuvattu, että sitten sanallisesti vielä näitä tasoja, että organisaatio pääsee näkemään, että millä tasolla tällä hetkellä on ja missä ehkä voisi olla sitä kehitettävää vielä. Okei, tosi mielenkiintoinen työkalu. Jatkokysymyksenä sitten suoraan, että millaista osaamista tarvitaan, jotta tietoa pystyy onnistuneesti johtamaan? Tietojohtaminen vaatii niin teknisiä taitoja kuin pehmeitäkin taitoja. Että on hyvä ymmärtää tietojärjestelmiä ja niihin liittyviä teknologioita, kuten ihan perusteet tietokantarakenteista, tiedon muodosta, tiedon tuonnista, tallentamisesta, tietoturvasta ja etc. Analyyttiset taidot on myös tärkeitä, että on kyky analysoida ja tulkita dataa. Ja ei niistä tilastollisten mallienkaan ymmärryksestä mitään haittaa ole, mutta kaikkien ei pidä olla niin kuin data-analytikkotasolla, vaan riittää oikeastaan ihan niin kuin kiinnostuskin aiheeseen. Mutta tietojohtaminen vaatii sen lisäksi myös hyvät viestintä, vuorovaikutus, yhteistyötaidot, koska sitä tietoa pitää pystyä jakamaan ja soveltamaan organisaatio eri tasoilla. Ja sitten oikeastaan yksi, mikä on tämä kaikista tärkein, että mitään arvoa ei voi luoda, jos ei ymmärrä itse sen liiketoiminnan lainalaisuuksia ja hallitse sitä kokonaisuutta. Mutta lopuksi mä haluaisin kyllä sanoa, että tärkein taito on kiinnostus ja uteliaisuus. Että esittäisi kysymyksiä ja hakee niihin vastauksia datasta. Ja tässähän meitä voi tänä päivänä auttaa jo tarjolla myös AI-agentteja. Ja ideointiin saa sitten potkua myös tuosta generatiivisesta tekoälystä, että yksin meidän ei tarvittaisi olla. Okei. Onko sitten jotain muita työkaluja, miten tätä voisi niinku opiskella lisää, jos haluat kehittää vaikka yrityksen tietojohtamista? No joo, tietojohtamista voi opiskella monellakin tavalla. Yksi on esimerkiksi suorittaa avoimen yliopiston kautta opintoja. Et meilläkin läbissä on useampia opintojaksoja aiheesta. Esim. 100 opiskelijat vuosittain osallistuu munkin kurssille BI-analytiikka ja raportointi, jossa me eka opetellaan perusteet tietojohtamisesta, mutta sitten me myös käytetään eri järjestelmiä. Et mennään ihan siihen käytännön tasolle, että meillä on datasetteja,
jossa me sitten analysoidaan ja visualisoidaan tietoa. Ja siitä pääsee sitten meilläkin näppärästi jatkamaan vielä esimerkiksi data-analytiikan jatkokurssille. Ja sitten meillä on nyt menee vähän mainostamisen puolelle, mutta meillä on myöskin opintojakso, jos pääsee testaamaan datan hyödyntämistä niin prosessilouhinnan työvälineissä, kuin sitten ihan ohjelmoimaan ohjelmistorobottia ja luomaan omaa tekoälysovellusta. Et kaikissa näissäkin tarvitaan sitä dataosaamista. Sitten on myös yksityisen puolen koulutustarjontaa. Sen lisäksi netissä on aivan erinomaisia YouTube-kanavia ja kaikille avoimia mookkeja tarjolla. Ja myös järjestelmätoimittajat kouluttaa omia käyttäjiään ja järjestää kaikille avoimia webinaareja. Et mahdollisuuksia alan opiskeluun on kyllä huomattavan paljon, että siitä se ei jää kiinni. Se on oikeastaan siitä omasta halusta ja mielenkiinnosta kiinni. Mutta hei, kiitos paljon Marianne. Oli mukava jutella kanssasi. Kiitos kun olit Lab-Talkissa tänään vieraana. Oli tosi mukava kuunnella. Kiitos. Ja lopuksi mä haluaisin vielä sanoa, että tieto on tämän päivän arvokkain resurssi. Ja tietojohtaminen ei ole vain teknologiaa ja dataa missään nimessä, vaan se on nimenomaan oivalluksia ja sitä kautta arvonluontia. Kiitos. Kiitos.